Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Mun nimi on Kati ja mä oon syntynyt ja aina asunut täällä Ruotsissa. Mä oon kertonut jo muutamissa videoissa, että mä yritän antaa kasvaa mun omaa hiusvärin, mun harmaa hiusvärin ulos, kun mä en haluaisi enää värjätä tukkaa. Siitä on nyt suunnilleen 4 kuukautta varmaan, kun mä viimeksi värjäsin tukan. Mä luulin, että se oli joskus tammikuussa, että suunnilleen 4 kuukautta sitten. Ja se on, no sehän näkee tässä, että se on tuossa kohti menossa nyt, että on se kyllä vähän hankalaa, että ensinnäkin se koko päätös, että ei enää väliä, että antaa se harmaan kasvaa, että eihän se mikään helppo päätös ole minusta ainakaan, että mutta mä yritän ainakin niin pitkälle kuin jaksan ja en mä tiedä, mistä sen tietää, että jos mä joskus vielä haluan värjätä, mutta mä haluan kokeilla kuitenkin, että saa oma hiusvärin, kun eihän se ole kovin terveellistä käyttää niitä hiusvärejä. Ja yksi asia, mikä on helpottanut minusta näitä ensimmäisiä kuukausia, on että mä oon käyttänyt tämmöistä ruskia juurispreitä, että mä oon suihkuttanut tuonne juuriin. Ja se lähtee pesussa pois. Mä meinasin sanoa pyykissä. Ei ehkä pyykissä, mutta lähtee niin kuin, kun pesee tukaan, niin se lähtee pois. Tästä mä oon käyttänyt aina välillä nyt näinä ensimmäisinä kuukausina. Tässä on mukava kans nähdä. Tuossa se näyttää hopeammalta, mitä tuolla? Se on niin kuin, että mukava nähdä, minkälainen se oma harmaa hiusväri sitten on. Tässä se näyttää enemmän harmaalta. Mutta tosiaan, että tämä on ollut yksi niin kuin, apu minusta ainakin, kun yrittää säästää sen oman hiusvärin ulos. Joskus mä oon käyttänyt jonkinlaista hiuspantaa kans. Että niitäkin voi käyttää. Mä en kyllä ole kova käyttää semmosia, mutta joskus on pannut vaan sen takia, että ei näy tämä raja niin selvästi. Ja sitten mä nyt ostin eilen tilasin, niin kun tuli meidän ruokatilaus, niin tämmöstä Purple Shampoo Anti-Yellow Neutralizes Yellow Orange Tones. Mä en ole koskaan käyttänyt mitään tämmöistä, että tätä mä ajattelin kokeilla ja katsoa, että miten se saa, auttaako se niin kuin, tätä harmaata hiusväriä jotenkin, mä tiedän. Mä jostakin videosta mukaan näki, että tämmöistä on hyvä käyttää, jos on harmaat hiukset, ettei tule kellertäväksi. Niin mä kokkailen. En ole koskaan kokkailla, mutta sitä mä ajattelin kokkailla. Joo, mutta että siinä tässä vaiheessa ollaan menossa, että saa nähdä. Nähdään, että kuinka kauan mä jaksan. Mutta mä kokeilen. Mutta eipä muuta tällä kertaa. Hyvää päivänjatkoa ja nähdään toisella kerralla. Hei!